Terve. Se on muuten hyvä, kun löytyi tuolta Ollikkalan koulupihalta yksi Lidli-pullo 40-senttinen. Ja nyt löytyi tällainen tuolta Ollikkalan kadulla sitten. Nyt ostin jotain patukkaa ja sen sellaista 40 sentillä. Hyvä tuuli nyt tällä kertaa, että näitä 40-senttisiä löytyy aika harvoin sitten, että tässähän on hyvä todiste sitten, että voidaan todistaa, että millainen tämä on ollut tämä palautushetkellä. Pistetään tämä tuohon noin. Ja jatka matkaa ja tällainen tomra tempo. Tämä on hito hyvä. Mutta kyllä jotenkin tuo Sivani oli parempi kuin se on se. Mikäs maa toi lappu se oli siinä? Niin se on sellainen, että siellä ehkä oli vähän paremmat tarjoukset ja hinnat. Kaiken näköistä täällä myydään. Ihan hyvä juttu. Kaikkea täällä on. Nyt kuvataan tämmöisellä Doro-puhelimella sitten, että kuinkahan tämmönen pystyis, jos mä vähän peitän mun silmiä tällä, niin jos mä näytän vähän naamaa, niin kannattaiskohan. Näköjään tommonen toi Sprite uusi pullo, en ois huomannut, mutta tämmönen herra se nyt tässä kuvaa. Ja ihan hyvä kauppa tää on, tää Salon putiikki. Yleensä mä oon 40 sentillä, yleensä toi on liian kallis, mutta ne on helvetin hyviä. Niin mitä ne nyt olikaan? Noihinkaan mulle on varaa. Olispa Lidliin vaan palauttanut kaikki. Kyllä mä uskon, että tää nyt jotain voi olla. 44. 21. Kari. Mitä on aikamoiset hinnat nyt. Ihan torneissa. Vaikka tommonen. Tuosta otetaan vaikka 2 tollasta. Ja jos toi tosta noin. Tää on täällä. Täällä on astioitakin näköjään. Ja kupsolaakin muuten entistä enemmän, mutta nekin on aika hirveen kalliita. Ei voi mitään. Tää on hienoa, tää luontokin kukoistaa ja on muuten ihan hikisen kuuma. Kaiken näköistä hyvää täällä on. Ne on hyvin ne tonnikalasalaatit oli. Marja piirasta ja appelsin bohvelia ja ties mitä. Kyllä tää on hienoa tää kierrätys. Kyllä näis on hyvä, että ottaa maasta näitä tällaisia tölkkejä, kun näillä saa, ei ainoastaan rahaa, mutta sit kaikkea hyvää. Täällä on kaiken näköistä tuotetta löytyy. Tähän oli se Sivani, tuo takaiset postisysteemi tuolla. Niin ennen tähän tää oli ihan työnnetty tonne päin. Hyvin tää kierrätys toimii ja toimii pysyvästikin varmasti. Mitähän noi ois? Lakritsi, patukka, sukulaku. Ne on noin halpoja. Muumin metsämansikka. Nyt tuli vähän vaikea, mutta kyllä nämä on hyvin nämä muumitikkarit. Otetaan vaan niitä. Pistetään ne tuohon hihnalle. Terve. No, noin mä nostan. Aika runsaas noita kyniä tossa. Noin, mä en tarvi kuittia. Kiitoksia. Se meni ihan tasaan. Näkemiin. Tällaiset tuotteet tulivat ostettua vain käyttämällä täysin verotonta rahaa. Paitsi huonon puoli on se, että sitten Katainen ei ole tyytyväinen. Näihin kuviin ja tunnelmiin.
tällainen putiikki. Mukana Pup, Vanha Posti, Posti ja Veikkaus. Vielä tuolla uudella logolla.